Aika sama teema kuin monessa muuskin mun videossa. Eli tota, mun video alkaa tälläkin kertaa yllättäen autossa istumisella. Ja siitä, että ollaan menossa paikasta X paikkaan B ja paikasta B paikkaan C ja sitten taas D. Ja niin edespäin. Elikkä, mut joo, itse asiaa. Mulla oli Instagramissa kysely, että tehdäänkö autonpesuvideo vai tehdäänkö grillausvideo. Grillausvideo voitti, yllätys yllätys, koska grillaaminen on ihan vitu siistii. Niin tota, valittiin nyt tämmönen viimeinen mahdollinen kuvauspäivä tähän näin, koska tänään on perjantai, huomenna on lauantai. Huomenna tulee video, eli mulle huominen on teille tänään. Mind blow. Ja tota, niin, no täällä sataa vettä. Vitsi, aika kiva grillauskeli. Mutta ei mitään, tota, nyt lähdetään tästä kaareen, käydään hakemaan kaaren prismasta vähän steikkejä ja lähdetään sit tonne Nuuksion kauniiseen luonnon helmaan sadekelillä harmaana päivänä perjantai-iltana grillaamaan ja kyllä mä varmaan ostan sinne ehkä kaljan tai jopa kaksi. Tässä voi tulla pitkä ilta. Me ollaan just saatu laitettu noin meidän tinjami, mitkä vitun perunat ikinä onkaan, niin uuniin. Laitetaan siellä vähän esikypsennystä niihin ja sit päästään grillaamaan. Kello on 6:30 illalla. Perunat on valmiit about puolen tunnin päästä, 20 minsan päästä. Sit me ajetaan puoli tuntia meidän grillipaikalle. Eli kello on 7:30, kun me päästään grillaamaan. Kello on 8:15, niin kun notski on siinä kunnossa, että siinä voi ylipäätänsä tehdä mitään. Kello on näkkiä, tota, mitä mä nyt veikkaisin, se voi olla 8:45 siihen pintaa. Sit rupeaa olemaan niin kun safka sillai syömäkuntosta. Tota, joo, mut mä lupasin grillaa, niin mä grillaan. No niin, tultiin tänne Kaitalammelle. Ajateltiin, että ruvetaan tästä grillaa seuraavaksi. Laita valo pois. Näkyy ihan vitusti. Tossa on meidän auto. Tässä ei ole mitään järkeä tässä hommassa. Tuo näkyy vähän puita ehkä. En tiedä vittu näkyykö. Mihin suuntaan me valasta? Tänne päin. Tää on tavallaan ihan kohtuullisen kuumottavaa. Keskellä metsää. Vittu Nuuksios tai Kaitalammel. Ja menossa grillaa. Vittu täällä on. Täällä on aika vitu pimeetä. Täällä on ihmisen. Täällä on mukava olla ihmisen. Ainakaan meikäläinen ei ole mikään pimeitten paikkojen suurin fani ikinä ollut. Vittu. No niin, nyt ollaan tänne Kaitalammelle eksytty ja saatiin tosta noin istutty steikit notskiin. Ja meillähän on siis tänään tarjolla Prismasta haettu naudanlihasteikkiä. Käytiin tossa meidän kautta maustamassa ne ja nyt tultiin tänne tosiaan pistää grilli kuumaksi. Tai tää oli jo kuuma, ei tarvinnut itse lämmittää, mutta tulee hyvä. Tulee piru hyvä. No sit tässä on nämä meidän perunat, mitä me esivalmisteltiin. Mihin meidän tuli kun valo hävisi sinne jonnekin. Joo. Siellä ne steikit kääntyy nätisti. Oi että, tulee hyvin. Tässä on ne. Älä ainakaan istu, koska meidän perunat on tässä. Saatko niitä johonkin kohtaan? Jos mä laitan kato nää botatenssit tohon. Noin. Siitä niin. Nyt ne vähän aikaa kypsyy sinne ja tulee hyviä. Nyt tulee hyviä. Tulee kyllä. Vitu täällä on kyllä pimeä. Täällä on puuta on ja täällä on muitakin ihmisiä on ja
Mut sitten se kaikkein tärkein. Koska ollaan metsäretkellä ja hashtag nimikko. Nimikko olut. Aukee tästä. Ai että, vaahto on vähän. Hyvä tulee. Siellä on vähän säädetty sitä valoa silloin. Aika bueno. Nyt tästä nimikko bissee ja... Jumala, otetta on muuten hyvä. Oikeesti, ihanaa. Oikeesti, melkein yksi per yksi. Mä otan puolitoista per yksi. Tää on hyvä. Tää toimii. Tää on hyvä lopetus. Ja sitten tää vaan törkätään tuonne. Nyt alkoi vähän itkettää. Meni savu sen verran silmään, mutta toi valokin vähän häikäsi. Joo, kyllä on pakko sanoa, että jos steikit voisi näyttää syötävän hyviltä, niin noin näyttää kyllä syötävän hyviltä. Tai siis nehän on syötäviä ja ne on hyviä. Tulee kyllä. Jai. Koht pääsee mutustelemaan. Ottaa tuosta sen pienen siivasun ja pääsee haarukalla vähän höpöttämään tuonne suupieliin tuosta noin hyvin suolatusta ja pippuroidusta naudan ulkofilesteikistä. Ai, tulee kyllä hyvä. Tämä on kyllä ehkä yksi oudoimpia videoita, mitä meikäläinen on tähän asti tehnyt, mutta tuossa on yksi annos, siinä on pari santsisteikkiä. Siinä on toinen annos. Siellä on koronaa, meitsillä on nimikkojuomaa, eli keisarille. Ei muuta kuin otetaan tuolta atrimia ja ruvetaan haarukoimaan, lappaamaan evästä ääntä kohti. Ja sen verran sivistyneet me ollaan, vaikka me ollaan täällä metsässä, että me ei ruveta käsin syömään tässä näin, vaikka sekin olisi tietysti aina mahdollisuus. Siellä olisi Otitko veitsiä? Joo, samassa. Hyvä. Yes, eli haarukat ja veitsit. Ja kaikki on ehtaa muovia. No niin, sitten ei mitään. Korkataan steikki tässä näin. Näillä muoviaterimilla. Ja... Nyt on hyvä. Nyt on muuten täydellistä naudan steikki. Just tällainen soft medium. Tai miksi tätä nyt haluan sanoa. Melkein kypsä, mutta ei kypsä. Eli medium. Ei huono. Nyt maistellaan. Tätä tuossa. Siivu irti. Noin. Kato mitä väriä. Oikeesti nähdä. Joo. Voitteko oikeesti nähdä? Näytä sitä valoa, kun tässä on ihan huippuja. Ai vittu. Ei oikeesti. Kyllä kannatti tulla tänne asti mun mielestä grillaamaan keskellä pimeyttä. Tästä voi sanoa, että nyt on ehkä parhaat steikit, mitä on ikinä tullut tehtyä. Tää kamppailee aika samassa siinä, mitä mä kävin lentokentällä tekemään niitä pekoneita ja makkaroita. Mutta tää on kyllä, vaikea sanoa kyllä, ihan törkeen hyvää. No niin, nyt mä avasin uuden oluen. Karhu, suodattamaton pilsneri, pilssi. Tää on hyvää. Tai siis, mä en itse asiassa ole varma, että onks mä ikinä sanonut, että olut olisi pahaa. Ei se ole tälläkään kertaa. Tää on hyvää. Tää on kyllä oikeesti tavallaan ihan siisti hihuloida täällä keskellä yötä. Siis tällainen vittu vesisade ja kaikkea. Heijastimet toimii ja silloin. Silti ihan vitu kuumottavaa keskellä yötä jossain Luukin metsässä grillaamassa steikkejä, mut ne oli ihan törkeen hyviä steikkejä. Yksi parhaimpia, mitä mä oon ikinä tehnyt. Joo, elikkä nyt ollaan syöty steikit. Steikit oli piru hyvät. Ollaan maisteltu pari kolme eri olutta. Olut oli hito hyvää, niin kuin aina. Mun mielestä paha olutta ei ole olemassakaan. Tai ainakaan sellaista ei ole vielä tullut mun eteen. Jos tulee, niin laittakaa kommenttikenttää. Mä maistan sitä ja totean sen hyväksi. Tai pahaksi.
epäilen, että se on hyvä. Mutta steikit oli ihan älyttömän hyviä. Mä en varmaan ikinä syönyt näin hyvää naudanlihasteikkiä. Sitten Kaaren Prismas, kun käytiin hakemaan noin steikit, me sanottiin, että sellaisia 200 grammaisia steikkejä, 4 sibaletta. Se on ihan passeli. Niin tää jätkä leikkaa 350-300 grammaa per steikki. Sellain, että ainakin nälkä lähti. Mut ei mitään. Me ollaan grillattu, me ollaan syöty, safka oli piru hyvä. Me ollaan Luukissa, Kaitalammella, sen grillauspaikalla. Tai ei olla enää, me ollaan lähdetty jo autolle päin. Niin ei kai siinä. Oli vittu siistii, vettä sataa, on kylmä, on kosteita, on pimeetä, pelottaa suorastaan. Mut ei tarvinnut grillata yksin. Meillä oli siellä joku naisjoukkio, meillä oli siellä 4 naista seurassa. No, ei ollut meidän seurassa, mutta oli kuitenkin huutseella. Meikäläinen kiittää kuittaa, tsigelata seuraavalla videolla. En tiedä, onko tässä mitään käyttökielä tästä. Vittu, mikä reivit. Häh? Onko tää reivit sillä? Joo. Pitää pysyä mukana tää kamera. No yllätys. Ei se ei otta valoa sisään. Thank you.